Morjesta, tervetuloa Luumuartin studiolle Timelapse-videon pariin. Tässä alussa mä ajattelin heittää muutaman sanan tästä työstä, mitä mä tein. Maalasin elokuva-aiheisen taulun. Tuli katsottua Hellraiser 1, 2 ja 3 elokuvat ja pitkästä aikaa. Ja ihastuin kauheasti siihen visuaaliseen tyyliin, mitä niissä oli, ja siihen tunnelmaan. Ja sitten huomasin, että siinä 3 loppupuoliskolla oli hieno kohtaus, missä Pinhead siinä jotain, vähän niin kuin jo hassuttelee, siinä 3 meni pikkusen niin kuin jo melkein huumorin puolelle, mutta ei se mua haitannut. Ja siinä se on vähän niin kuin sellainen erikoinen ilme kasvoillaan se Pinhead ja semmoisessa erikoisessa värivalossa. Niin otin sitten puhelimella ja nappasin niin kuin äkkiä sitten tykin kankaalta pari kuvaa ja malliksi ajattelin, että hei, näistähän voisi maalata taulun. Ja niinhän mä esimerkiksi sitten myös tein. Ja tämmönen sitten tuli. Mä en tiedä, pitäisikö mun näyttää tää teille jo ennen tätä timelapse-videoa. Tapanakaan ei ole näyttää. Okei, mä vilautan. Sitten mennään timelapseen. Joo, eli timelapse lähtee taas käyntiin tutusti tommosen viivaston tekemisestä, eli tää maalausalusta oli tällä kertaa 40x40 senttinen ja mä taisin tehdä 2 sentin välein ton ruudukon tohon, niin sitten oli sopiva määrä pisteitä, että pysty piirtelemään tota mallia sitten aika tollain nopsaan tahtiin. Niin, että se tosiaankin pitää sen mittakaavan oikeana, kunhan vaan laskee, että oikeaan ruutuun tekee merkinnän, niin mittakaava pysyy sitten hallussa. Ja toki tarvii siis ensin tehdä tuosta kuvasta tietokoneella sellainen malli, mihin pistää tuon ruudukon päälle myös siihen mallikuvaan. Ihan tommosella perus lyijytäytekynällä tässä nyt teen. Tällä kertaa mä halusin, että se on tuo jälki vähän tummempaa kuin normaalisti. Normaalisti mä teen siis jollain tommosella H-merkatulla lyijärillä, ehkä H2 tai H4. Mutta nyt kun mä seuraavassa vaiheessa tässä teen pohjaväriä siihen päälle, niin mä halusin, että toi piirretty kuva nyt sitten sieltä maalin läpi näkyy, eli mä ohensin tätä vihreätä maalia ohentimella sen verran, että se ei peittänyt lyijykynää sitten ihan liikaa, niin ei tarvi sitä enää tuohon värin päälle uudestaan sitten tehdä. Ja nyt en edes sitä ruudukkoa kumittanut tuolta pois, koska siinä mä en sit painanut niin paljon ja se ei tullut niin tuumalla, että se ei tuolta juurikaan paista läpi. Ensimmäisenä lähdin tekemään mustalla kaiken näköisiä mustia alueita, mitä siinä kuvassa on, tosi tummia alueita. Ja tässä kohtaa nyt ei vielä tarvi välttämättä olla ihan hirveän tarkka, että mulla ei pensselin koko on tommonen suht maltillinen, ei mikään kauhean iso, mutta ei sitten semmonen ihan pienikään, että saa kyllä aika huoletta maalia sinne roiskia. Sitten lähdin tekemään vähän vaaleita alueita, niin kuin kaikkein valkoisimpia kiiltoja ja muuta, että varmaan vähän enemmän niitä tehdään kyllä myöhemminkin, mutta enemmän ehkä sellainen omaa silmää varten, että hahmottaa jotenkin paremmin. Ja sitten vähän tein noin molempien puolien taustat tuolta ja sitten vähän tuollaisilla punasävytteisillä sävyillä lähdin ensimmäisenä tekemään. Vihreä ja punainenhan on vastavärejä ja ne toimii siis tosi hyvin yhteen.
Ja toi vihreähän nyt ei kauhean ehkä tommonen niin kuin perinteinen väri ole käytettäessä tämmöisissä muotokuvissa. Mutta tässä kohtauksessa sattuu olemaan niin hauska, hyvä valo, että siinä on varmasti elokuvan tekijät, niin kuin kuvaa ja valaisija, yhdessä justiin pohtinut tätä punaisen ja vihreän värin niin kuin yhteen sopimista. Joten vähän niin kuin kunnianosoitusta myös sinne päin. Kyllä tuommoiset aina niin kuin hyvin tehdyt jutut kyllä huomaa sitten leffoja katsoessa. Ja kannattaa tosiaan itsekin kiinnittää huomioon siihen, että kun katsoo leffoja, niin jos joku kohtaus näyttää tosi hienolta, niin kuin värikkäältä, niin kannattaa katsoa vähän niitä värejä, että mitä värejä siellä on. Katso, että onko siellä just niin kuin, käytetäänkö siellä paljon vastavärejä. Vastaväreistä löytyy netistä paljon info ja kuvia ja selityksiä, että mitä sillä tarkoitetaan. Mutta semmoisen kannattaa kyllä tutustua. Vaikka ei niinku piirteliskään tai maalaili sitten. Tässä sitten oikeastaan niin kuin vähän on kasvojen ton ruudukon mukaan lähdin tekemään sitten vasenta puolta ensin ja sitten tänne oikealle puolelle. Ja et sinänsä en enää tee niin kuin yhtä väriä kerrallaan, vaan vähän niin kuin yhden alueen kerrallaan. Se tuntui tässä jotenkin luonnolliselta lähestymistavalta sitten. Halusin ottaa myös muutamia videopätkiä tästä niin kuin ihan maalausprosessista. Minkälaista se on, ja tässä mä itsekin vähän yllätyin, että kuinka aika keskittyneellä ilmeellä se on, tuo maalaaminen, se on niin hauska, kun siihen tosiaankin uppoutuu. Ja se on ehkä yksi isoimmista syistä, miksi mä tykkään sit niin paljon, niin kuin, että sitä menee sinne ihan omalle zonille. Ja ajan kulun kyllä unohtaa. Ja ei voi kun suositella, koittaa harrastaa jotain tämmöisiä juttuja, mitä voi tehdä itsekseen, ei tarvitse odotella muiden aikatauluja tai järjestellä ja mitä voi tehdä ihan itse omissa oloissaan. Musisointi on just ehkä toinen semmonen. Siinä kyllä saa aikaa kulumaan. Sitä voi itsekseen harjoitella. Ja itseänsä viihdyttää. Mä teen tosi usein aika kuivalla pensselillä. Varsinkin tommosia niinku sävytyshommia, niin siinä on aika kuiva pensseli. Ja en tiedä, tekisi ehkä mieli uskaltaa ja opetella tekee vähän märemmällä pensselillä, ottaa enemmän sitä väriä ja vähemmän sutata sitä pensseliä edes takaisin, vaan koittaa vähentää niitä pensseleiden vetoja ja tehdä ne vedot, mitä siihen vetää, niin jotenkin itse varmemmin ja niin kuin huolellisemmin tai jotenkin niin kuin, mä luulen, että se näkisi sitten jäljestä, jos siinä olisi enemmän väriä ja vähemmän vetoja, sanotaan niin. Mutta tässä oli kiva tässä kohtaa, kun toi toinen silmä oli jo valmis, niin sitä tuli niin kuin katteltua sitä ohi kävellessään tosta, että nyt siinä on niin kuin ihan selvästi kasvot. Että
semmonen tuijotus, toi on aika tommonen ihan mustat silmät, niin se on aika tommonen hypnoottinen tuijotus. Mut silti ehkä noi värit tekee sitten semmosen, että se on ehkä, ja toi ilme, että se on niinku leikkisä. Se ei ole niin pelottava, ja se oli mun mielestä niinku tosi hauska kontrasti tähän Pinheadin hahmoon. Kyseessä on kuitenkin kauhuelokuvia. Niin on hauskaa vähän niin kuin vaihtaa sitä perspektiiviä siinä. Ja tässä alkaa nyt olla jo se vaihe, että mä käyn vaan läpi tätä ja on vähän katsellut niin tuolta kohdasta ja lisäilen vähän väriä ja lisäilen vähän sävyjä ja lisäilen vähän tässä nyt noita just vaaleita kohtia enemmän tonne, että siihen saa enemmän niin kuin dynamiikkaa siihen kuvaan, että siellä se ei ole niin sellainen flätti ja tasainen, vaan siinä on enemmän ja sitten nämä tietysti korostaa noita muotojakin, kasvon muotoja. Tämä maalaus tuli tehty aika nopeasti. Mä joulun aikaan tossa niin kävin ostamassa vaan alustan ja kävinköhän mä 3 päivänä peräkkäin tässä vähän maalaamassa. Sitten tuli muutaman päivän tauko ja sen jälkeen niin kuin pari päivää niin kuin tuli vielä sitten maalattua. Ja parina päivänä, että näähän on yleensä jotain parin tunnin sessioita, mitä mä teen. Että olisiko tähän yhteensä mennyt lähemmäs varmaan 10 tuntia. Sitten on tää viimeinen vaihe, että kun taulu on niin kuin valmis ja se on kuivunut muutaman päivän ja on akryylivärejä, akryylimaaleja, niin ne kuivuu tosi nopeasti. Öljyvärien kanssa pitäisi odottaa ehkä viikkoja jopa. Mutta akryylimaalien päälle voi sitten muutaman päivän jälkeen levittää vernissaa, joka sitten taas korostaa sitä kontrasteja ja värejä ehkä vähän boostaa ja luo ehkä pientä kiiltoa siihen kuvan pintaan. Toki mulla on tommoista niinku vähemmän kiiltävää vernissaa, mutta toki se tällainen märkänä nyt tietysti kiiltää enemmän. Mutta tämä on aina hauska prosessin vaihe siinä mielessä, että niin kun työ on tehty. Tämän jälkeen siihen ei enää mennä siihen maalaukseen koskemaan. Ja itse yleensä haluaa niin kuin aika nopeasti sitten tehdä tämän pois alta, että se kuva on niin kuin periaatteessa valmis seinälle. Eikä sitten voi enää miettiä, että pitäisikö nyt vielä fiksata ja pitäisikö kun ei ole ikinä ollut semmoinen säätäjä taikka niin kuin loputtomiin fiksaajatyyppiä, niin on hauskaa saada hommat valmiiksi ja pois työjärjestyksestä. Joo, eli tämmönen sitten tuli valmiista taulusta ja mun mielestä tuli aika hieno. Mun mielestä tässä on aika hauska tunnelma. Ja hauskaa, että tähän tuli tämmöistä väriä. Multa niinku jo pari tyyppiä kysyt, että niinku miksi se on vihreä. Mut niinku, hei, ehkä Pinheadistä voisi piirtää hiilipiirroksen niinku mustavalkoisena, niinku siellähän on valkoinen naama ja mustat nahkavaatteet. Mutta kyllä mä tykkään, että kuvissa on väriä niinku valojen ja varjojen lisäksi. Mutta nyt mä haluan kuulla, että mitä sä tykkäät, joten kirjoita tuohon alle se ja klikkaa ihmeessä videolle tykkäys, jos kerran tänne asti kattoit ja tilaa myös kanava. Olisi kiva saada lisää seuraajia tänne kanavalle ja se inspiroisi tekee lisää tämmöistä ja kaikenlaista muutakin. Saa heittää myös ideoita, että mitä olisi kiva nähdä mun maalaava tai piirtävä. No niin, selvä. Palataan taas. Vai mitä?
Pinhead